niin, tässä Häkkiradio ja Jammikuparinen Janttilles tuttuun tapaan. Ja hei, nyt olisi vapaattelu superviikonloppu luvassa, niin on suomalaista ja jenkkivihreitä tarjolla. Lähdetään tästä ensin Suomen puolelle, eli Karkkilassa olisi tarjolla Fight Night Finlandin tarjoama Karkkila Fight Night charity-tapahtuma, jossa olisi aikamoinen kattaus kamppailu-urheilua. Siellä olisi yksi amatorinyrkkeily, yksi C-sarja tai yksi C-sääntöjottelu, 9 näitä uutta IMMAF. Sääntöjottelua ja 4 ammattilaisottelua. Joo. Aikamoinen. Joo, kyllä. Karkkilassa on ihan perinteisesti jo järjestetty näitä karkeloita ja aina ollut ilmeisesti aika tupa täynnä ja hyvä fiilis ja nyt jälleen kerran kunnit on painanut sinne tuommoisen ihan hyvän kortin tämmöiseksi pienemmäksi tapahtumaksi. Kyllä, tämä on tuossa nyt ensimmäinen kerta, kun nämä uudet amatöörisäännöt käytössä. Mielenkiintoista nähdä, mitä näyttää, kun amatöörit sitten lätkii toisiaan matossa. Niin, kyllä. Mun mielestä tämä IMMAF:n ylipäätänsä tuleminen ja se, että niin kun otellaan nyt tuommoisilla tavallaan kansainvälisillä säännöillä ja tietysti se, mitä mä kauan toivoin jo Suomi-vapariin, niin 10-9 arvostelut ja eräkohtainen arvostelu ja muuta. Että nyt ollaan saatu niin kuin, tavallaan mun mielestä Suomi-vaparikin myös sellaiselle tasolle sääntöjensä puolesta, missä se olisi pitänyt mun mielestä olla jo. No kyllä joo, mä oon ihan samaa mieltä, että tuossa tämä pisteytys tulee olemaan tosi hieno muutos. Jos nyt lähdetään tuosta ottelukortista puhumaan, niin tuossa niitä amatöörimatseja on aika paljon ja tässä ei nyt ihan kaikkea aleta purkamaan, mutta jos nyt oman täkyn haluaisin sieltä nostaa esille, niin tämmöinen nimi, mitä kannattaa kaikkien korvan taakse pistää, kuin Joonas Kunnari. Hän on todella vakuuttava kaveri, puhdas amatöörirekordi ja myös on tosi vakuuttava lukkopaini kautta grappling-tausta. Mä uskon kyllä vahvasti tästä kaverista, että jos hän vaan jaksaa lajin parissa puurtaa, niin tulee kyllä olemaan muutaman vuoden sisällä yksi suurimpia nimiä tässä lajissa. Olen nähnyt kaverin treenaavan. Muistan silloin itse, kun joskus vielä pyörin tuolla matolla, niin samalla salilla oli ja silloin tosi vakuuttava ja siitä vaan niin koko ajan. Hän on Lohjalta. Kyllä. Joo. Kyllä ja täytyy sanoa, että kaveri kyllä vakuuttavan jälkeen grappling matolla tehnyt ja myöskin CS. Joo, ihan mielenkiintoista nähdä tosiaan näitä. Ja sehän näissä ehkä tämmöisessä Karkkila Fight Nightin tyyppisissä tapahtumissa onkin, että jos haluaa niin kuin pysyä vapaan kehityksen kelkassa, niin näistä pienemmissä iloissa kuitenkin tulee sitten ne meidän seuraavat menestyjät, että ne ottelee näissä ensiksi ja sitten edetään pikkuhiljaa isompiin iltoihin ja toivon mukaan sieltä sitten kansainväliselle kehitykselle. Muita myös tuollaisia siellä amatööripuolen otteluissa nähtäviä nimiä, mitä haluan nostaa esille. On Django Elias, se nähdään taas siellä. Joo. Mies tosi kova ottelija. Joo. Mirko Mäkinen, hyvä nimi. Kenneth Matsan ottaa ehkä vähän yllättäen palaa takaisin tuonne amatöörin puolelle. Mutta hänellä on tähtäinen MM-kisat ilmeisesti Vegasissa nyt kesällä, että ymmärrän tietysti sen palaamisen. Tai siis kun nythän meidän ottelijat sai ne, ketkä oli B-otteluita täällä aikaisemmin ottelun, niin sai päättää sen, että siirtyykö IMMAF:n näiden sääntöjen ottelemaan vai meillä A-ottelijaksi sitten. Sitten tietysti internet-legenda Tuomas Simola ottelee myös. Ja erityismaininta sitten alkuottelun päämatsille, eli Aleksi Nurminen vastaa Patrick Kapanen, josta mä uskon, että tulee. Saattaa ehkä tulla jopa illan vakuuttavia otteluja. No jos Nurmisen matse ei ole yhtään nähnyt, niin Nurminen lähtee tekemään otteluun. Sehän näissä ehkä tämmöisissä tuoreissa nimissä onkin, että myös Nurminen niin kuin mun mielestä joka ottelussa, cage-otteluissa on ollut erittäin viihdyttävä. Ja se lähtötaso on jo aika huikea. Kyllä tästä undercardillahan piti myös olla Halosen Jussi, mutta hänelle tuli kutsu sitten Cage Warriorsin. Kyllä, ja hän lähti sitten sinne promoottorin siunauksella. Joo, ja ihan hieno hommakin, ettei tässä niin kuin varmasti kenelläkään tapahtuman järjestäjällä ole tarkoitusta niin sanotusti miinottaa kenenkään tulevaisuutta. Ja samaa mieltä, että mielenkiintoista nähdä, mitä miehessä käy ja tsemppiä näihin matseihin. Sitten pääkortilta, sinne on tuossa saatu 4 ammattilaisottelua, jos lähdetään ihan purkamaan, niin ensimmäisenä ehkä hieman tuntemattomampia nimiä. Olli Tuomi vastaa Jyri Mikkilä. Tuomi, sen verran jos näitä vanhan liiton miehiä, ketkä laji on kauemmin seurannut, niin hän oli siellä jo 2004 otellut näitä. Silloin kun laji oli vielä shoot fighting, niin hän on silloin jo otellut ensimmäisen ottelunsa, mutta sitten on pidempää taukoa. Eli sieltä asti. Ja molemmilla yksi tappio alla, eli tässä on ehkä semmoinen vähän niin kuin
asetelmat haetaan nyt niin sitten ammattilaisuralle semmoista freshia starttia. Joo, kyllä. Voi tulla mielenkiintoista. Eikö tuo oli jo GBn kunnia? Kyllä, ymmärtääkseni joo. On joo. Olli on kyllä siis niin kuin sillä tavalla siellä tuttu nimi ja tota, on tosiaan ollut useamman vuoden ilmeisesti nyt sivussa. Ja tota noin. Mielenkiintoista nähdä, millaiset paluukko tekee. Joo, no sitten seuraavaksi olisi vuorossa Kai Karar kohtaa Viktor Tomasevicin. Ja tuota, tästä tulee mielenkiintoinen matchi. Karar, suomalaisen tuttu mies, on kierrellyt aktiivisesti kehiä. Ja tuota, viimeksi nähtiin Lohe Fightissa, jossa otteli kivenkova Ville Heikkosta vastaan. No. Mielenkiintoisen matchin. Ja tuota, Tomasevic on myös Suomessa tuttu. On ottanut tuota, kovia matcheja, ottanut muun muassa Makvan Amerikaanille uran ensimmäisen tappion. Joo. Ja ottanut tasuri sitten Vainikaista vastaan. Joo. Eli sinänsä kyllä tota, kova kaveri. Tässä ehkä jos lähdetään miettimään, miten matsi menee, Karan vahvempi kavereista pystyssä, kun taas toinen sitten Tomasevic kovempi matossa. Joo, mä uskon, että Tomasevic on kova vastus kyllä Kararille, ettei tule pääsee helpoon tässä matsissa. Ei, että odotellaan mielenkiinnolla. Joo, todella. No sitten eteenpäin. Tämä on ehkä mun illan niin kuin sellainen mielenkiintoisen matsi, kun Mika Hämälän tekee debyyttinsä Kääpiösarjassa. Joo. Se on. No tietysti mieshän ei juuri Kääpiötä pidempi edes ole, että varmaan hänelle ihan oikea sarja. Ja tota noin, Hämäläinen on ottelu hyvin kyllä ja on niin kuin mun mielestä ollut viihdyttävä ottelija cage-otteluissa ja muuta. Että kiva nähdä, että miten tota noin Kääpiösarja. Hän on kuitenkin aika parski ukkeli ollut aina, että tota noin, en tiedä miten helposti paine putoaa. Joo, ja vastustaja. Myöskään ei ole kuitenkaan mikään helpommassa päästä, että hän on tullut Vladimir Karasiov, joka ehkä nimeltään saattaa kuulostaa vähän tuntemattomalta, mutta mies on nähty Suomessa Tom Niinimäkeä vastaan keitsissä, että ei kuitenkaan sitten ihan mikään nobody. Joo. Ja jos mitä tässä ennakkoasetelmia mietitään, niin Hämäläisellä tuossa tuota pituutta ja hirveästi on, niin kaverilla ehkä etuna sitten ulottuvuus. Ja, on kuitenkin ehkä enemmän matseja kuin Hämäläisellä, että siinä on jonkinlainen kokemus. Joo, varmasti, mutta Hämäläinen on sitten taas aika jäätävä siinä tota noin, tietysti painitaustaisena kaverina, niin jäätävä alasvienti ja tota noin, hyvät mattoesitykset on ollut kyllä aikaisemmissa otteluissa. Takuu varmasti hyvä matsi tulos. Kyllä, ja sitten siirrytään pääotteluun, missä on sitten Rafa Dominguez vastaan Mikel Lebout tästä. Joo, kaikki tuttuja varmaan vähänkin, jos suomalaisilta Dominguez luonnollisesti Damien Maijan oppilaita käynyt täällä paljon vetää BJJ. Tämä on otellut kaikki vaparinsa nyt. Onko tämä nyt kolmas vai kolmas ottelu? Ja kaikki on oteltu itse asiassa Suomessa. Että tota noin. Ja sitten Michael Lebotan on otellut Kaichu vastaan. Eikö se olekin? Joo. Ja sitten tota noin, Lebotti on otellut muutenkin Suomessa. Hetkinen, ketäs vastaa hän? Viimeistö on nuorempaa välttämistä. Joo, juuri näin. Ja hyvä matsi olikin itse asiassa. Joo. Harvinaista. Joo, kyllä. Kova mies. Ranskalainen. Kyllä, nyt pitää sen huomioon, että hän otti painoluokkaa ylempänä muun muassa Kaitsua vastaan, että pääsee niin omaan painoluokkaansa, niin voi olla, että tämä myös niin kuin sitten auttaa miestä. Mm. Rafi on tietysti kova matto-ottelija ja tuossa Sammu Hämäläisen kanssa GB10 BJJ-valmentajan kanssa juttelin Rafista, niin tota noin, hän oli sitä mieltä, että Rafi on siis luonnollisesti vielä aika uransa alkuvaiheessa. Mutta just tuohon niinku sarjaan, sillä on kaikki edellytykset, siihen hän on nopea, tosi räjähtävä, hyvä liike pystystä. Hän on caboera taustaa. Ja tota, niinku jalkaliike on ihan toisenlaista kuin esimerkiksi vaikka Damien Maia on aina ollut vähän sellainen, että hänen niinku pystyottelunsa ei koskaan ollut kauhean räjähtävää ja hän on selkeästi ollut mattomies aina, mutta niin kuin Sammu sanoi Rafista sen verran, että hän näkee sen niin kuin ison potentiaalin. Totta kai niin kuin ura on vasta alussa, ettei tästä voi vielä maalailla seinällä mitään isoja kuvia, mutta että jos pysyy mukana ja panostaa, niin varmasti tulevaisuudessa kova nimi. Kyllä, ja tuossa on, jos ei nyt siellä ruudun toisella puolella muistella, kuka tämä Dominguez on, niin viimeksi hän nähtiin Lohjan, kun supittiin. Niittokoneen siellä sitten. Eikö siitä tullut jotain pientä nipinää sitten sen jälkeen? Pientä kyseenalaista, että missä vaiheessa taputus tuli, mutta joo. Koska siitä ei sen jälkeen suuremmin kuulu, niin ilmeisesti asia oli ihan kunnossa. Joo, kyllä. Ja tota, jos nyt mietitään matsia sitten vielä tässä vastakaasettelun, niin aika selkeästi tässä, että kaveri vastustajalla oli Lebotilla etupystyssä ja painissa, Dominguez selkeästi matossa, niin klassinen matsihan tässä. Kyllä, on, joo.
Mutta tota, kaiken kaikkiaan, jos tässä nyt summataan Karkkila Fight Night, niin mielenkiintoinen on ilta tulossa. Paljon tulevaisuuden lupauksia, paljon tänne hetken kovia nimiä. Odotan innolla, nähdään kaikki Karkkilassa. Yeah.